Anteeksi, lentoemäntä, mitä tuo mies tekee täällä? Ilma jäätyi Finnairin lennon 149 ykkösluokassa. Eliitin pyhäkköön oli tunkeuduttu. Valdemar Tuomikoski Trey, mies joka oli tottunut saamaan tahtonsa läpi, katseli inhoten, kuinka nuori tummaihoinen mies asettui hänen viereiselle istuimelleen. Seuraavaksi tapahtui välikohtaus, joka kärjistyisi matkustamon ovien ulkopuolelle, paljastaen ennakkoluulot, etuoikeudet ja salatun totuuden, joka oli niin syvä, että se maksaisi yhdelle miehelle kaiken. Tämä on tarina ykkösluokan lipusta, rasistisesti latautuneesta valituksesta ja yritysmaailman titaanin lopullisesta, julkisesta ja uran tuhoavasta romahduksesta. Nahka oli joustavaa, prosekko täydellisen viilennettyä ja tunnelmavalaistus oli säädetty rauhoittavalle, tavoitteelliselle tasolle. Valdemar Tuomikoski Trey, mies, jonka jokainen omistama esine italialaisista nahkakengistä mittatilauspukuun kuiskasi vanhaa rahaa ja uutta vaikutusvaltaa, nautti hetkestä. 52-vuotiaana Valdemar oli vaikutusvaltaisen globaalin pääomasijoitusyhtiön, Kansalliskapitalin, operatiivinen johtaja. Hän oli matkalla New Yorkiin suuren panoksen yrityskauppaa varten, sellaista kauppaa, joka sementoisi hänen perintönsä ja ansaitsisi hänelle bonuksen, jolla voisi ostaa pienen saaren. Rouva Ahlström, Dom Perignon on yksinkertaisesti taivaallista tänään, eikö totta? Valdemar kysyi väläyttäen harjoitellun hurmaavan hymyn naiselle, jonka aviomies istui erään Kansalliskapitalin avainsalkkuyhtiön hallituksessa. Kulissien ylläpitäminen oli Valdemarin toinen luonto, niin hän toimi sekä johtokunnan kokouksissa että lippulaivan ykkösluokan harvinaislaatuisessa ilmassa. Hän tarkisti Patek Philippe Calatrava kellonsa lahjan yritykseltään ja kokosi sitten salkkunsa. Oli aika nousta Airbus A350-900 lippulaivan ykkösluokan paikalle 2A. Kävellessään lentokoneeseen Valdemar nyökkäsi lyhyesti hymyilevälle lentoemännälle Sari Järviselle, joka oli työskennellyt tällä reitillä vuosia ja tunsi ykkösluokan matkustajiensa nokkimisjärjestyksen läpikotaisin. Hän asettui yksityiseen sviittiinsä, arvostaen valtavaa henkilökohtaista tilaa. Tämä oli palkinto siitä, että hän oli Valdemar Tuomikoski Treyen. Kone alkoi täyttyä, mutta ykkösluokan matkustamo pysyi hiljaisen luksuksen pyhäkkönä. Valdemar oli juuri ottanut vastaan lähtöä edeltävän vesilasin, suunnitellen jo lennon puolivälin uniaikatauluaan, kun lähestyvien askelten ääni rekisteröityi häneen. Ne olivat liian raskaat, liian rennot ykkösluokan ympäristöön. Hän vilkaisi ylös, valmiina tarjoamaan hiljaisen jäätävän paheksunnan. Käytävällä seisoi nuori mies, ehkä 28-vuotias, moitteettomasti pukeutuneena moderniin, kapealinjaiseen pukuun, joka näytti kalliilta, mutta josta puuttui Valdemarin oman mittatilaustyön sukupuu. Huomiota herättävämpää oli, että mies oli tummaihoinen. Hänellä oli lyhyeksi leikatut hiukset ja hiljaisen varma olemus. Hän kantoi pientä, kulunutta nahkaista olkalaukkua. Se näytti sopimattomalta rimova matkalaukkujen joukossa. Valdemar katseli, kuinka hämmennyksen ja ärsytyksen solmu kiristyi hänen rinnassaan. Hänen täytyy olla eksyksissä, hän etsii vessaa tai ehkä premium economy luokkaa. Mutta nuori mies pysähtyi. Hän katsoi suoraan Valdemarin yksityisen sviitin toisella puolella käytävää olevaa paikkaa 2D. Hän vaihtoi nopean, ammattimaisen hymyn Sarin kanssa, joka seisoi valmiina toivottamaan tervetulleeksi. Hyvää iltaa, herra, tervetuloa lennolle. Nimeni on Sari ja huolehdin teistä tänä iltana, Sari sanoi lämpimästi. Nuori mies vastasi hymyyn. Kiitos, Sari, olen Elias Hassan, odotan innolla lentoa. Kun Elias Hassan liukui vaivattomasti ykkösluokan istuimelleen ja kohensi pikkutakkiaan, Valdemarin kultivoitu mielenmaltti lopulta murtui. Hänen ykkösluokan kokemuksensa, hänen hiljainen tilansa, hänen statussymbolinsa tuntuivat henkilökohtaisesti loukatuilta. Hän laski nopeasti lasinsa alas, äänen ollessa terävä hiljaisessa matkustamossa. Hän nojautui käytävän yli ja puhui. Hänen äänensä oli matala, mutta veitsenterävä, sävy, jonka hän yleensä varasi nuorempien analyytikoiden nuhtelemiseen. Anteeksi, herra, Elias käänsi päätään hitaasti, kohdaten Valdemarin intensiivisen katseen kohteliaalla uteliaisuudella. Niin, uskon, että olette lentokoneen väärässä osastossa, Valdemar totesi, ei kysymyksenä vaan julistuksena. Elias naurahti hieman ja kohteliaasti. Vakuutan teille, etten ole. Tämä on 2D. Valdemarin leuka kiristyi. Tiedän, mikä istuin se on.
Tarkoitan tätä matkustamoa, tämä on lippulaivan ykkösluokka. Etsittekö ehkä premium economy luokkaa, se on tuolla takana keittiön läpi. Sari, joka aisti nopean vajoamisen vihamielisyyteen, astui nopeasti esiin. Herra Tuomikoski, herra Hassan istuu oikealla paikalla. Hänet on varattu paikalle 2D. Valdemar sivuutti Sarin. Hän piti katseensa laaserin tarkasti lukittuna Eliakseen. Ymmärrän, miten lipun myynti toimii, lentoemäntä, mutta epäilen vahvasti, että hänen olosuhteissaan oleva nuori mies on hankkinut lipun sviittiin, joka maksaa yli 15 euroa. Täytyy olla jokin virhe tai ehkä äkillinen, syvästi väärin kohdennettu korotus. Valdemar antoi vihjauksen roikkua ilmassa, hänen sävynsä tihkuen ylimielisyyttä ja luokkasidonnaisuutta, joka oli ohuesti verhottu lipunmyyntivirhettä koskevan huolen varjoon. Eliaksen kohtelias hymy katosi, hänen ilmeensä kovettui rauhalliseksi, hallituksi, naamioksi. Hän ei sanonut sanaakaan, ojensi vain kätensä olkalaukkuunsa, veti esiin paksun asiakirjakansion ja asetti määrätietoisesti tarkastuskortin kuvapuoli ylöspäin istuinten väliselle pienelle konsolille. Suuret, lihavoidut kirjaimet vahvistivat hänen paikkansa ja luokkansa, lippulaivan ykkösluokka, Elias Hassan, 2D. Valdemar Tuomikoski Trey tuijotti paperia. Sekunnin murto-osan ajan hän rekisteröi arviointivirheensä, mutta hänen ylpeytensä, olento, joka oli suurempi kuin itse ykkösluokan sviitti, kieltäytyi perääntymästä. Hän ei vain voinut hyväksyä tätä. Siitä huolimatta Valdemar tuhähti, nojautuen hieman taaksepäin antaakseen ymmärtää, että Elias oli hänen alapuolellaan. Minusta hänen läsnäolonsa on häiritsevää. Maksoin lisähinnan tietynlaisesta ympäristöstä. Ehdotan, että hoidat asian, Sari, välittömästi. Sari Järvinen jäätyään 2 matkustajan väliin, joista toinen oli aggressiivinen, arvokas yritysmatkustaja ja toinen selvästi laillinen ja nyt syvästi loukattu asiakas, tunsi paineen. Hän tunsi tämän pelin. Maailman Valdemar Tuomikosket odottivat kunnioitusta ja minkä tahansa sopimattomaksi katsomansa asian välitöntä poistamista. Hän avasi suunsa yrittääkseen tasoittaa tilannetta, mutta Elias Hassan keskeytti hänet hänen äänensä liittyessä vihdoin väittelyyn. Kun hän puhui, se oli harkittua, syvää ja kantoi painoarvoa, joka yllätti Valdemarin. Ei tarvitse, Sari, Elias sanoi katsoen suoraan Valdemariin. Herra Tuomikoski, olen täällä, koska ostin tämän lipun. Minun läsnäoloni on yhtä laillinen kuin teidänkin. Jos koette olemassaoloni häiritseväksi, se on henkilökohtainen ongelma, josta teidän on suoriuduttava itse seuraavat 7 tuntia. Nyt, jos sallitte, minulla on muutama luottamuksellinen asiakirja tarkistettavana ennen nousua. Elias otti kansionsa, käänsi määrätietoisesti selkänsä ja painoi nappia sulkeakseen sviittinsä oven, universaali ele, joka osoitti keskustelun päättyneeksi. Valdemar Tuomikoski Trey jäi hautumaan avoimeen sviittiinsä, hänen kasvonsa paloivat. Sanat häiritsevä ja henkilökohtainen ongelma kaikuivat hänen mielessään. Hän oli kohdannut vertaisensa, ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan hän tunsi tappion piston. Hän mulkoili Saria, joka vetäytyi nopeasti keittiöön mutisten hengityksensä alla. Tästä lennosta tulee katastrofi, törmäys oli alkanut. Valdemar, sokeana kaikelle muulle paitsi omalle etuoikeuden tunteelleen, ei tiennyt, että häiriö, jonka hän oli aikeissa aiheuttaa, kohdistuisi hänen omaan täydelliseen elämäänsä. Finnairin Airbus A350 900 perääntyi portilta Helsinki-Vantaalla. Valdemar Tuomikoski, yhä raivoissaan, teki niin kuin kuka tahansa oletetussa asemassaan oleva mies tekisi. Hän vaati audienssia purserin kanssa. Purseri Jari Kallio, kokenut ammattilainen, joka johti koko ykkös- ja bisnesluokan toimintaa, kuunteli kärsivällisesti, kun Valdemar kertoi oman versionsa yhteenotosta. Herra Kallio, tämä on pöyristyttävää. Valdemar julisti pitäen äänensä juuri tarpeeksi hiljaisena kuulostaakseen luottamukselliselta, mutta tarpeeksi kovaäänisenä välittääkseen auktoriteettia. Olen erittäin arvokas, toistuva Platinum Pro, asiakas. Ymmärrän, että lentoyhtiön on täytettävä paikkoja, mutta sallia jonkun selvästi joukkoon kuulumattoman, joka suoraan sanottuna näyttää siltä, kuin olisi juuri kävellyt Otaniemen kampukselta, istua vieressäni ja olla sitten röyhkeä. Vaadin, että hänet siirretään. Jari Kallio oli erinomainen työssään, koska hän pystyi haistamaan ongelmat ja etuoikeutetun asenteen 12 kilometrin korkeudessa.
Hän tiesi Valdemar Tuomikosken profiilin. Aggressiivinen, vaativa, mutta merkittävä tulonlähde. Hän tiesi myös, että Elias Hassan oli maksava matkustaja. Herra Tuomikoski, Jari sanoi rauhallisesti korjaten liiviään. Ymmärrän halunne rauhaan. Kuitenkin herra Hassan on varannut paikan 2D asianmukaisesti. Lentomme on tänä iltana täynnä. Muita ykkösluokan sviittejä ei ole vapaana. Lisäksi käytäntömme kieltää ehdottomasti matkustajien siirtämisen henkilökohtaisten mieltymysten vuoksi, varsinkin kun tuo mieltymys näyttää perustuvan. Jari piti tauon, valiten sanansa huolellisesti, polte ei operatiivisiin asioihin. Valdemar tajusi vihjauksen ja ärähti. Väitättekö, että olen ennakkoluuloinen? Totesin vain, että mies on häiriöksi. Hän ei selvästikään ole tottunut tällaiseen ympäristöön. Hänellä on yllään puku, joka näyttää rekasta ostetulta, ja hän vie nyt tilaa, joka tulisi varata niille, jotka edistävät merkityksellisesti maailmantaloutta. Jari pakotti hymyn kasvoilleen. Kuulen huolenne, herra Tuomikoski. Puhun herra Hassanille, ja muistutan häntä siitä, että ykkösluokan matkustamo vaatii hienotunteisuutta ja hiljaisuutta. Se on parasta, mitä voin tarjota. Valdemar tiesi osuneensa seinään. Hän mulkoili. Katsokin, että teet niin, Kallio. Minä tarkkailen hänen käytöstään. Jari käveli pois, ja hänen sisäinen logikirjansa vahvisti, että Valdemar Tuomikoski Treda oli virallisesti luokiteltu vaativaksi riskitekijäksi. Hän lähestyi Eliaksen sviittiä. Elias avasi oven välittömästi. Hänen olemuksensa oli ammattimainen. Herra Kallio, kuinka voin auttaa? Herra Hassan, pahoittelen paikan 2A matkustajan kanssa käytyä vuorovaikutusta. Halusin vain vakuuttaa teille, että lippunne on voimassa ja olette ehdottomasti tervetullut tänne. Jari piti äänensä matalana ja vilpittömänä. Elias nyökkäsi hitaasti. Kiitos herra Kallio, arvostan sitä. Ymmärrän, että herra Tuomikosken näkökulma juontaa juurensa syvästi valitettavasta sosiaalisesta rakenteesta, mutta en anna sen pilata lentoani. Olen täällä töissä. Täydellistä, jätämme teidät rauhaan. Pyytäkää vapaasti Saria tai minua, jos tarvitsette jotain. Lennon tasaantuessa Valdemar yritti harhauttaa itseään käymällä läpi esitystä New Yorkin kokoustaan varten. Esitys koski eurooppalaisen puolijohdeyrityksen, Ouratechin, hankintaa. Se oli massiivinen kauppa, arvoltaan lähes 5 miljardia. Valdemarin maine oli pelissä lopullisten allekirjoitusten saamisessa Ouratechin hallitukselta, erityisesti heidän arvoitukselliselta ja erittäin arvostetulta perustajaltaan ja suurimmalta osakkeenomistajaltaan, tohtori Aulis Fagerholmilta. Valdemar avasi kannettavan tietokoneensa. Ykkösluokan sviitti oli pimeä lukuun ottamatta hänen pientä lukuvaloaan. Käytävän toisella puolella myös Elias Hassan teki töitä. Hän ei ollut vaivautunut viihdejärjestelmän pariin. Sen sijaan hänellä oli oma kannettavansa auki, ja hän kävi huolellisesti läpi asiakirjoja paksussa nahkakansiossa, jonka Valdemar oli huomannut aiemmin. Valdemar ei voinut olla kurkkaamatta. Sivut, joita Elias tutki, olivat tiiviitä, täynnä erittäin teknisiä kaavioita ja monimutkaisia taloudellisia ennusteita. Yhdellä sivulla Valdemar näki selvästi nimen Ouratech lihavoidussa otsikkotekstissä. Kylmä väristys kävi Valdemarin läpi. Ouratech. Mitä tekemistä hänellä on Ouratechin kanssa? Valdemar sivuutti sen välittömästi. Ouratech oli erittäin luottamuksellinen kohde. Tämän nuoren miehen täytyi lukea jotain julkisesti saatavilla olevaa valkoista kirjaa, tai ehkä hän oli alemman tason konsultti toisesta yrityksestä, joka lensi myötätuntoisen sukulaisen tarjoamalla luokankorotuksella. Juuri silloin Valdemar sai sähköposti-ilmoituksen. Se oli Kansalliscapitalin toimitusjohtajalta Joonas Mustamäeltä, mieheltä, jota Valdemar sekä kunnioitti että pelkäsi. Otsikko oli yksinkertaisesti kiireellinen Ouratechin sidosryhmäpäivitys. Sähköpostin teksti iski Valdemariin kuitenkin kuin turbulenssi. Valdemar, Ouratech-kauppa kohtaa viime hetken häiriön. Tohtori Fagerholmin toimisto on juuri ilmoittanut minulle, että on olemassa yllätystarjoaja, nuori sijoitusryhmä, joka on hankkinut ratkaisevan osakeblokin, josta emme tienneet. He etenevät hämmästyttävällä vauhdilla ja ovat ilmeisesti kehittäneet patentoitua teknologiaa hyödyntävän integraatiosuunnitelman, joka vetoaa suuresti tohtori Fagerholmiin. Ouratechin hallitus pitää hätävideopuhelun huomenaamulla kello 8 New Yorkin aikaa. Esitystäsi vaaditaan edelleen, mutta se kilpailee nyt suoraan. Tämä uusi ryhmä on nimeltään Vartija Capital. En tiedä kuka sitä johtaa,
mutta he ovat aggressiivisia. Heitä huomisessa esityksessä johtavan miehen nimi on E. Hassan. Sinun on voitettava tämä, Valdemar. Yrityksemme maine riippuu siitä, Joonas. Valdemar Tuomikoski tunsi veren pakenevan kasvoiltaan, jättäen hänet kalpeaksi matkustamon hämärässä valossa, E. Hassan. Nimikirjaimet roikkuivat ilmassa, yhdistäen toimitusjohtajan kiireellisen varoituksen fyysiseen todellisuuteen käytävän toisella puolella. Valdemar käänsi hitaasti päätään. Paikan 2D-lukuvalo valaisi Elias Hassanin sivuprofiilin, jonka intensiivisen keskittymisen rikkoi vain hänen huultensa pieni liike hänen käydessään äänettömästi läpi omia esitysmuistiinpanojaan. Hän katsoi ylös, ehkä aistien Valdemarin katseen intensiteetin, ja heidän silmänsä kohtasivat sviittien ovien pienen raon läpi. Elias väläytti heikon, hitaan, melkein tietäväisen hymyn. Sellaisen, jossa ei ollut lämpöä, ainoastaan ammatillinen saapumisen tunnustaminen. Sitten hän palautti huomionsa tarkoituksellisesti työhönsä, Ouratek-asiakirjojen ollessa selvästi näkyvillä. Tämä ei ollut häiritsevä opiskelija. Tämä oli E. Hassan, kilpailija, mies, joka oli aikeissa varastaa Valdemarin 5 miljardin kaupan. Valdemarin mieli raksutti. Hän oli loukannut ja vähätellyt sitä yhtä ja ainoaa ratkaisevaa henkilöä, joka seisoi hänen ja hänen uraansa määrittävän voiton välissä. Hänen alkuperäinen, pikkumainen luokkasidonnainen valituksensa oli heitetty suoraan päin sitä miestä, jolle hänen piti ammatillisesti hurmailla ja, mikäli se epäonnistuisi, jonka hän yrittäisi eettisesti jallittaa. Hänen ykkösluokan pyhäkkönsä oli nyt kultainen häkki, joka piti häntä loukussa 7 tunnin päässä New Yorkista hänen vaarallisimman kilpailijansa kanssa. Valdemarin oli muutettava suuntaa, hänen oli neutralisoitava uhka, mutta miten? Hän ei voinut pyytää anteeksi nyt, se osoittaisi heikkoutta. Hän ei voinut lahjoa häntä, panokset olivat liian korkeat. Sitten synkkä idea nousi pintaan, syntyneenä epätoivosta ja ehdottomasta vakaumuksesta, että hän ansaitsi tämän kaupan enemmän kuin joku nousukas. Idea oli luoda todellinen häiriö. Jos Elias ei pääsisi kokoukseen tai jos hänen esitysmateriaalinsa jotenkin vaarantuisivat, Valdemar voittaisi luovutusvoitolla. Hän ajatteli nahkaista olkalaukkua. Elias oli asettanut sen lattialle jalkojensa viereen. Se näytti vanhalta, ehkä sitä ei oltu suojattu samalla modernilla teknologialla kuin hänen omaansa. Valdemar tarkisti matkustamon. Sari ja Jari olivat kiireisiä keittiössä valmistellen illallistarjoilua. Useimmat muut matkustajat olivat jo syventyneet elokuviin tai uneen. Hän muotoili piittaamattoman suunnitelman. Illallistarjoilun aikana, kun käytävillä olisi vilskettä ja huomio kiinnittyneenä muualle, hän vahingossa läikyttäisi jotain, ehkä punaviiniä, ehkä kuumaa kahvia, suoraan Eliaksen laukun ja tietokoneen päälle. Se ostaisi hänelle ne kriittiset tunnit, jotka hän tarvitsi voittaakseen. Se oli halveksittavaa, mutta kansalliskauppa oli kaikki kaikessa. Hän nojautui taaksepäin, hengittäen raskaasti, yrityksensä maineen, bonuksensa ja tulevaisuutensa painon painaessa häntä. Hän viittoi Saria. Lentoemäntä, hän sanoi äänellään, joka oli epätavallisen kireä. Otan lasillisen Bordeauxsta, kiitos, ja haluaisin sen tarjoiltavan heti, kun illallinen tuodaan. Hän katseli Eliasta käytävän toisella puolella. Elias Hassan vain tarkasteli muistiinpanojaan, rauhallisena ja hallittuna, täysin tietämättömänä siitä myrkyllisestä juonesta, jota keiteltiin aivan hänen vieressään. Ensimmäinen käänne, Valdemarin tajutessa virheensä, oli tapahtunut. Toinen, paljon vaarallisempi, hänen epätoivoinen, kostonhimoinen tekonsa, oli juuri alkamassa. Ykkösluokan matkustamo muuttui improvisoiduksi Hienostodinin kokemukseksi. Pöytäliinat olivat rapeat, hopeaisineet raskaat ja paahdetun karitsanlavan tuoksu täytti ilman. Sari Järvinen orkestroi tarjoilun asiantuntevasti, keskittyen erittäin vaativaan Valdemar Tuomikoskeen. Valdemar oli harjoitellut toiminnan mielessään, ajoittain läikkymisen juuri siihen hetkeen, kun Sari laskisi hänen lautasensa alas, luoden maksimaalisen hämmennyksen ja uskottavan kiistettävyyden. Hän otti vastaan Bordeauxa, pyöritellen tummaa nestettä, hänen sydämensä hakatessa kylkiluita vasten. Käytävän toisella puolella Elias Hassan odotti rauhallisesti ateriaansa, hänen huomionsa ollessa yhä kannettavassa tietokoneessa, joka istui vaarallisen lähellä hänen konsolipöytänsä reunaa. Hänen nahkainen olkalaukkunsa, joka sisälsi hänen varmuuskopiokiintolevynsä ja herkät fyysiset muistiinpanonsa,
lepäsi hänen sviittinsä seinää vasten käytävän puolelta saavutettavissa. Valdemar näki tilaisuutensa. Sari oli juuri kumartunut laittamaan leipäkorin hänen puolelleen. Hän nosti lasin aikoen nykäistä kyynärpäätään ja lähettää punaviinin satamaan Eliaksen työtilalle. Mutta kun hän teki siirron, lentokoneen äkillinen, terävä heilahdus, lentäjien täysin rutiininomainen lennonaikainen korjausliike suisti hänet tasapainosta. Sen sijaan, että se olisi osunut Eliaksen konsoliin, viinilasi luiskahti kokonaan Valdemarin otteesta. Se lensi täydellisessä, inhottavassa kaaressa, ei kohti kannettavaa tietokonetta, vaan kohti toisen ykkösluokan matkustajan tahratonta mittatilauspukua, matkustajan, joka oli juuri astunut ulos WC-stä ja odotti kärsivällisesti keittiön vieressä. Herra Henrikki Rytkönen. Henrikki Rytkönen oli vanhempi herrasmies, moitteettomasti pukeutunut, tunnettu kaikkialla Pohjoismaiden korkeiden panosten rahoitusmaailmassa yhtenä vaikutusvaltaisimmista ja häikäilemättömimmistä sijoitushahmoista, miehenä, joka käytännössä kirjoitti ykkösluokan ohjekirjan. Syvänpunainen Bordeaux roiskui rajusti paitsi herra Rytkösen räätälöidylle puvulle myös lentokoneen puhtaanvalkoiselle seinälle lähellä keittiötä, luoden dramaattisen, helakanpunaisen tahran. Matkustamo hiljeni. Sari haukkoi henkeä, pudottaen leipäpihdit, joita hän oli käyttänyt. Valdemar jähmettyi, hänen suunniteltu, laskelmoitu pikkumaisen sabotaasin tekonsa oli kimmonnut takaisin kolossaaliseksi, erittäin julkiseksi katastrofiksi, johon oli sekaantunut väärä kohde. Henrikki Rytkönen seisoi aivan paikallaan, viinistä tippuen, hänen kasvonsa olivat kylmän raivon naamio. Herra Tuomikoski, Rytkönen sanoi äänellään, joka oli tappavan hiljainen ja leikkasi hiljaisuuden läpi. Tuo oli varsin huolimatonta. Valdemar ryntäsi paikkaamaan tilannetta. Herra Rytkönen, olen todella pahoillani. Turbulenssi, katsokaas, järkyttävä heilahdus. Olen aivan kuoleman kielissä häpeästä. Korvaan tietysti puvun. Kemiallisen pesun. Mitä tahansa vaadittekin. Rytkönen vain katsoi alas takkiinsa leviävään valtavaan tahraan, sitten takaisin Valdemariin, hänen silmiensä porautuessa Kansalliskapitalin operatiiviseen johtajaan. Tiedätkö, Tuomikoski, Rytkönen pohti astuen lähemmäs. Kun lennetään ykkösluokassa, odotetaan, että pystytään hallitsemaan viinilasi. Vai oletko liian tottunut siihen, että alainen henkilökunta siivoaa sotkusi, sekä kirjaimelliset että ammatilliset? Loukkaus kirveli. Valdemar lehahti karmiinin punaiseksi. Hän tajusi, että hänen maineensa oli juuri ottanut valtavan iskun, ei lentoemännän, vaan merkittävän alan toimijan taholta, jolla oli laaja vaikutusverkosto. Jari Kallio riensi paikalle. Herra Rytkönen, pyydämme ottamaan vastaan syvimmät pahoittelumme. Siirrämme teidät yksityiseen sviittiin tyhjään bisnesluokan osastoon ja varmistamme, että tämä hoidetaan välittömästi. Herra Tuomikoski, olkaa hyvä ja pysykää istuimellanne. Valdemar joutui istumaan nöyryyttävässä hiljaisuudessa, kun Henrikki Rytkönen saatettiin pois, jättäen jälkeensä hienon villan ja läikkyneen viinin heikon tuoksun. Valdemar röhnötti takaisin istuimelleen, adrenaliinin haihtuessa ja korvautuessa epäonnistumisen ja pelon katkeralla maulla. Sabotaasiyritys oli epäonnistunut ja maksanut hänelle paljon enemmän kuin mitä se olisi voinut tuoda. Hän katsoi käytävän toiselle puolelle Elias Hassaniin. Elias ei nauranut, hän ei vahingoniloinnut. Hän vain katseli Valdemaria, kasvoillaan syvän pettymyksen ilme. Sitten Elias teki jotain odottamatonta. Hän ei puhunut Valdemarille, sen sijaan hän kääntyi ja huusi hiljaa Sarille. Sari, voisitko tarkistaa matkustajan paikalla 1A? Uskon, että hän nauhoitti koko välikohtauksen. Valdemarin pää kääntyi kohti matkustamon etuosaa. Paikka 1A oli yksi yksityisimmistä sviiteistä, jonka yleensä varasi erittäin varakas yksityishenkilö tai eristäytynyt julkkis. Hän ei ollut huomannut, kuka siellä oli. Sviitin 1A-ovi liukui äänettömästi auki. Esiin astui 30-vuotias nainen, jolla oli tyylikkäät, suuret silmälasit ja kashmirhuivi. Hänellä oli kädessään siro, kallis älypuhelin. Hänen nimensä oli Tiina Vainio. Hän ei ollut julkkis. Hän oli jotain paljon vaarallisempaa Valdemar Tuomikoskelle. Tiina Vainio oli vanhempi toimittaja ja johtava tutkiva journalisti Maailman talouslehdessä, MTL, pääomasijoitusmaailman arvostetuimmassa ja luetuimmassa julkaisussa. Hänet tunnettiin murskaavista paljastuksistaan, yritysten väärinkäytöksistä ja säälimättömästä totuuden etsinnästään suurten kauppojen takana.
Hän käveli määrätietoisesti Valdemarin sviitin ohi, silmiensä skannaten häntä viileästi. Hän pysähtyi keittiön kohdalle, puhumatta Sarille, mutta ilmoittaen selvästi läsnäolostaan. Herra Kallio, hän sanoi kirkkaalla ja kantavalla äänellään. Minun on vahvistettava herra Henrikki Rytkösen ja herra Valdemar Tuomikoski Trey, henkilöllisyydet. Tallensin juuri äskeisen vuorovaikutuksen lentomatkustamisen havaintoarkistooni. Hän piti tauon ja lisäsi sitten hyytävän sivulauseen. Panin merkille myös aiemman keskustelun koskien herra Hassania ja Purseria. Seuraukset olivat tuhoisat. Alkuperäinen pikkumainen luokkasidonnainen valitus, onnettomuudeksi naamioitu sabotaasiyritys ja sitä seurannut ylimielinen sananvaihto merkittävän taloushahmon kanssa, kaikki nähty ja nauhoitettu sen yhden ihmisen toimesta, joka voisi aseistaa kyseisen käytöksen Valdemar Tuomikoskea vastaan. Valdemar änkytti, hänen kasvonsa jälleen kalpeat. Neiti Vainio, tuo oli väärinkäsitys, täysin henkilökohtaista, off the record, vaadin sitä. Tiina Vainio kääntyi takaisin ja kiinnitti häneen jäisen katseen, jonka Valdemar tunnisti heti saalistajan katseen, joka on havainnut saaliinsa. Herra Tuomikoski, kun osallistutte julkiseen diskurssiin, varsinkin kun vaaditte tummaihoisen matkustajan siirtämistä paikalta, jonka hän on maksanut, ja sen jälkeen melkein pahoinpitelette toista merkittävää rahoitusalan toimijaa viinilasilla. Ei ole olemassa mitään off the record. On vain tarina. Sitten hän katsoi Valdemarin ohi takaisin Eliakseen. Toimittajan ja nuoren johtajan välillä kulki pieni, melkein huomaamaton kunnioituksen nyökkäys. Valdemar tajusi sairaalla varmuudella. Elias Hassan oli tiennyt Tiina Vainion olevan lennolla. Hän ei ollut ottanut tätä mukaan alkuperäiseen kiistaan säilyttäen ammatillisen hallintansa. Mutta kun Valdemar valitsi eskalaation ja aggression, Elias oli pelannut oman, paljon suuremman korttinsa. Hän oli ottanut käyttöön piilotetun todistajan. Loput 7 tunnin lennosta olivat kidutusta Valdemar Tuomikoskelle. Hän ei pystynyt nukkumaan, hän ei pystynyt työskentelemään, hänen monimiljoonainen yrityskauppaesityksensä makasi auki ja koskemattomana. Hän katseli Elias Hassania käytävän toisella puolella. Elias työskenteli ehkä vielä tunnin verran. Sitten, sellaisen henkilön rennolla vaivattomuudella, joka on syvästi sinut asemansa kanssa, hän sääti sviittinsä täysin tasaiseksi sängyksi. Hän nukahti minuuteissa, rauhallisena ja tyynenä, häiriintymättömän ammattitaidon perikuvana. Valdemar sen sijaan istui suorana siemaillen haaleaa vesilasia, hänen mielikuvituksensa laukatessa villinä. Hän kuvitteli otsikon, jonka Tiina Vainio kirjoittaisi: Kansalliskapitalin operatiivisen johtajan Valdemar Tuomikosken ykkösluokan romahdus, ennakkoluuloja ja ammatillista kaaosta 12 kilometrissä. Vielä tärkeämpää oli se vaikutus, joka tällä olisi hänen toimitusjohtajaansa Joonas Mustamäkeen ja Oura Tekin hallitukseen. He eivät etsineet kaoottista, rodullisesti tunteetonta irtotykkiä johtamaan yritysostoaan. He etsivät vakautta ja rehellisyyttä. Hän vietti pimeät tunnit käyden läpi ammatillista elämäänsä, ylimielisyyttään ja sitä oikeutuksen tunnetta, joka oli johtanut hänet uskomaan, että hän saattoi avoimesti kohdella huonosti ketä tahansa, jota piti alapuolellaan olevana, erityisesti ykkösluokan oletetussa yksityisyydessä. Hän oli tehtaillut kriisin, ja se oli aikeissa niellä hänet. Kone alkoi laskeutua New Yorkin valojen ylle. Ammatillinen kaksintaistelu oli alkamassa, mutta Valdemar tajusi astuvansa areenalle ei pelkästään ovelaa kilpailijaa vastaan, vaan väistämätöntä, itse aiheutettua huonon karman myrskyä vastaan. Airbus laskeutui pehmeästi JFK-lentokentälle. Valdemar Tuomikoski, unettomasta yöstään huolimatta, yritti saada takaisin yritysmaailman tyyneytensä. Hän suoristi huolellisesti kravattinsa ja sääti kalvosimiaan. Hänen oli oltava terävänä. Hänellä oli yhä mahdollisuus, pieni sellainen, jos hän voittaisi Eliaksen uloskäynnillä ja saisi taksin Manhattanin toimistoon ennen kuin toimittaja Tiina Vainio ehtisi levittää tarinaansa. Koneen rullatessa Elias Hassan heräsi näyttäen täysin virkistyneeltä. Hän pakkasi rauhallisesti kannettavansa ja kiinnitti salkkunsa. Hän vilkaisi Valdemariin päin, ja tällä kertaa kohteliaassa tunnistamisessa oli selvä ammatillisen ylivertaisuuden terä. Onnea esitykseenne, herra Tuomikoski, Elias sanoi äänellään, joka oli neutraali. Odotan innolla kilpailemistamme. Valdemar pystyi vaivoin nyökkäämään tylysti. Hän tunsi itsensä rehtorin kiinni jääneeksi lunttaavaksi opiskelijaksi. Ykkösluokan ovi sihahti auki.
Valdemar ponnahti ylös päättäen olla ensimmäisenä ulkona saadakseen minkä tahansa edun, mutta Elias Hassan vaivattomalla nopeudellaan oli jo oviaukossa. Hän nyökkäsi purseri Jari Kalliolle. Erinomainen lento, Jari, kiitos. Valdemar seurasi rimovalaukkuineen yrittäen heijastaa kuvaa miehestä, joka oli tilanteen herra, ei miehestä, joka oli raunioina. Toimittaja Tiina Vainio oli aivan Valdemarin takana, puhelin näkyvästi kädessään, ehkä jo luonnostellen muistiinpanojaan. Kolmikko, Elias, Valdemar ja Tiina, aloitti pitkän, hiljaisen kävelyn matkustajasillan läpi terminaaliin. Valdemar tunsi nyt ulos purkautuvien bisnesluokan matkustajien katseet selässään. Hän oli varma, että he tiesivät jonkin olevan vialla. He saapuivat kansainväliseen saapumisaulaan. Valdemar oli laserin tarkasti keskittynyt löytämään nopeimman reitin tilausautopalveluun. Yhtäkkiä, aivan tullin portin takana, oli kerääntynyt väkijoukko. Se ei ollut tavallinen matkustajamassa. Tämä oli ammatillinen delegaatio. Muodollisesti seisten ja pitäen hienovaraista kylttiä oli 3 terävästi pukeutunutta henkilöä. 1. Vuorineuvos Helena Asikainen, tunnettu suomalainen teollisuusvaikuttaja ja Ouratekin hallituksen puheenjohtaja. 2. Herra Julius Peltonen, Ouratekin talousjohtaja. 3. Mies autonkuljettajan virkapuvussa, pidellen kylttiä, jossa luki yksinkertaisesti Herra Hassan. Valdemar Tuomikoski pysähtyi niille sijoilleen. Tämä ei ollut tavanomainen asiakasvastaanotto, tämä oli riemukas tervetuliaiskomitea. Vuorineuvos Asikainen, nainen, jolla oli valtava maine ja jonka allekirjoitusta Valdemar epätoivoisesti tarvitsi ostosopimukseen, huomasi heti Eliaksen. Hänen kasvoilleen syttyi valtava aito hymy, jonka Valdemar oli haaveillut kohdistuvan itseensä. Hän käveli nopeasti eteenpäin ohittaen Valdemarin kokonaan ja suuntasi suoraan kohti modernissa puvussa olevaa nuorta tummaihoista miestä. Kun vuorineuvos Asikainen lähestyi Elias Hassania, hän ei tarjonnut kädenpuristusta. Hän pysähtyi suoraan hänen eteensä ja sitten, eleellä joka tyrmistytti koko pienen lentokoneesta purkautuvan matkustajajoukon ja lentokentän henkilökunnan, hän teki pienen, äärimmäisen muodollisen ja syvästi kunnioittavan kumarruksen. Herra Hassan, hän sanoi, hänen äänensä kaikuessa hieman saapumisaulassa. Tervetuloa New Yorkiin. Olemme syvästi otettuja läsnäolostanne. Talousjohtaja Julius Peltonen astui sitten eteenpäin, tarjoten myös kunnioittavan tervehdyksen. Valdemar Tuomikoski seisoi 3 metrin päässä, täysin paljastettuna. Hänen leukansa roikkui auki. Hänen mielensä kamppaili sovittaakseen yhteen sen häiritsevän matkustajan, jonka hän oli yrittänyt nöyryyttää paikalla 2D, ja sen miehen, jota juuri sen yrityksen hallituksen puheenjohtaja, jota hän yritti ostaa, kohteli niin syvällä kunnioituksella. Elias Hassan otti tervehdykset vastaan tyypillisellä mielenmalttillaan. Hän pudisti Julius Peltosen kättä lämpimästi ja kuittasi vuorineuvos Asikaisen kumarruksen pienellä päänkallistuksella. Vuorineuvos Asikainen, herra Peltonen, on erinomaista olla vihdoin täällä. Uskon, että olemme valmiita tuotteliaaseen aamuun. Eliaksen ääni oli rento, itsevarma ja täysin hallitseva. Ehdottomasti, vuorineuvos Asikainen vastasi. Olemme varanneet The Plaza, hotellin kattohuoneiston tiimillenne, ja olemme valmiita hätäesitykseen. Ymmärrän, että lentonne oli tapahtumarikas. Elias vilkaisi Valdemariin, joka toivoi yhtäkkiä, että maa nielaisisi hänet kokonaan. Se oli, vuorineuvos Asikainen, Elias vastasi sulavasti. Minulla oli mielenkiintoinen vuorovaikutus kanssamatkustajan, kansalliskapitalin herra Tuomikosken kanssa, joka tuntui uskovan, että ykkösluokan majoitukset on varattu vain tietynlaisille ihmisille. Vuorineuvos Asikainen käänsi päätään hitaasti, hänen ilmeensä kovettuessa välittömästi, kun hän huomioi Valdemar Tuomikosken läsnäolon. Hänen katseensa ei ollut vihamielinen, vaan täysin vähättelevä, ikään kuin Valdemar olisi ollut lianpala, jonka päälle hän oli juuri astunut. Valdemar yritti palautua, onnistuen nostamaan toista kättään heikkoon vilkutukseen. Vuorineuvos Asikainen, ilo nähdä. Vain pieni väärinkäsitys lennolla, täysin merkityksetön. Elias, mukava nähdä. Hän yritti pakottaa esiin toveruutta, jota ei ollut olemassa. Vuorineuvos Asikainen ei kuitenkaan huomioinut häntä. Hän puhutteli Eliasta. Herra Hassan, ehkä teidän tulisi esitellä itsenne muodollisesti herra Tuomikoskelle, koska hän tuntuu tehneen joitain virheellisiä oletuksia. Elias hymyili, tuon heikon, tietäväisen hymyn palatessa.
Hän kääntyi katsomaan Valdemaria, joka nyt hikoili voimakkaasti lentokentän kirkkaiden valojen alla. Herra Tuomikoski, olitte oikeassa huomauttaessanne minulle. En ollut matkustaja, olin SC-matkustaja. Hän ojensi kätensä, ei kättelyyn, vaan tarjotakseen käyntikorttinsa. Valdemar otti kortin. Tyylikäs fontti iski häneen kuin fyysinen isku. Elias R. Hassan, perustaja ja toimitusjohtaja, Vartija Capital Group. Valdemar Tuomikoski tajusi virheensä vakavuuden. Vartija Capital ei ollut vain kilpailija. Se oli Elias Hassanin yritys, jonka hän oli perustanut, ei vain paikka, jossa hän työskenteli. Hän ei ollut keskitason analyytikko lentämässä luokankorotuksella. Hän oli perustaja ja toimitusjohtaja, suora ja tasavertainen kilpailija 5 miljardin dollarin kaupasta, jota kohdeyrityksen puheenjohtaja kosiskeli henkilökohtaisesti. Koko välikohtaus, valitus, vaatimus hänen siirtämisestään, loukkaus, sabotaasiyritys oli kohdistettu huoneen vaikutusvaltaisimpaan mieheen, joka seisoi nyt sen saman hallituksen täyden tuen ja kunnioituksen takana, johon Valdemarin piti tehdä vaikutus. Valdemarin seisoessa siinä sanattomana, MTL, NY-toimittaja Tiina Vainio käveli paikalle ja asettui suoraan Elias Hassanin viereen pidellen puhelintaan. Vuorineuvos Asikainen Tiina totesi selkeästi, hänen toimittajan äänensä leikatessa melun läpi. Olen Tiina Vainio Maailman talouslehdestä. Olin paikalla 1A. Voin vahvistaa, että herra Tuomikoski sen lisäksi, että hän yritti saada herra Hassanin poistetuksi rodulliseen ja luokkasidonnaiseen asenteeseen perustuen, syyllistyi myös kömpelöön sabotaasiyritykseen herra Hassanin työmateriaaleja kohtaan, mikä sen sijaan johti siihen, että hän pahoinpiteli viinillä herra Henrikki Rytköstä. Tiina katsoi Valdemaria, hänen silmissään ei ollut rahtuakaan sääliä. Koko tuo tapaus, alkuperäisestä valituksesta viiniin, on tallennettu ja julkaistaan MTL-n erikoisjulkaisussa puolen päivään mennessä New Yorkin aikaa. Kansalliskapitalin soveltuvuus johtamaan suurta yrityskauppaa, ottaen huomioon heidän operatiivisen johtajansa julkisesti todistetun käytöksen, on nyt suoraan sanottuna puolustamattomissa. Vuorineuvos Asikaisen ei tarvinnut kuulla enempää. Hän käänsi selkänsä kokonaan Valdemarille tarttuen Eliaksen käsivarteen. Herra Hassan, hän sanoi, hänen äänensä tihkuen lopullisuutta, jätetään tämä lentokentän epämiellyttävyys taaksemme. Meillä on yritys pelastettavana tuollaisten kaltaisilta. He pyyhälsivät Valdemar Tuomikosken ohi, joka jäi seisomaan yksin puristaen yhtä ainoaa, tuhoisaa käyntikorttia lentokentän henkilökunnan viileän, välinpitämättömän katseen ja toimittajan tyytyväisen silmän alla. Mies, joka oli vaatinut tummaihoisen matkustajan poistamista ykkösluokasta, oli juuri seurannut, kuinka samaa matkustajaa tervehdittiin kuin kuninkaallista, mikä tosiasiallisesti päätti hänen uransa ja maksoi hänen yritykselleen miljardiluokan kaupan, kaiken tämän ennen kuin hän edes poistui lentokentältä. Karma oli nopea, raaka ja julkinen. Valdemar Tuomikoski seisoi yksin vilkkaassa saapumisaulassa. Yrityksen autosaattue, joka kuljetti Elias Hassania, vuorineuvos Asikaista ja Julius Peltosta, oli kadonnut. Jopa toimittaja Tiina Vainio oli kiidätetty pois odottavalla taksilla, todennäköisesti suoraan Maailman talouslehden Manhattanin toimitukseen jättämään räjähtävää raporttiaan. Valdemar viittoi tavanomaisen mustan taksin. Hänen matkansa Kansalliskapitalin Manhattanin toimistoon, joka yleensä oli itsevarman henkisen valmistautumisen aikaa, oli hiljainen vajoaminen kauhuun. Hän tuijotti käyntikorttia. Elias R. Hassan, perustaja ja toimitusjohtaja, Vartija Capital Group. Nimi pilkkasi hänen tietämättömyyttään ja ennakkoluulojaan. Hän saapui lopulta toimistoon salkkunsa tuntuessa lyijypainolta. Hän käveli iloisten vastaanottovirkailijoiden ohi ja lukitsi itsensä neuvotteluhuoneeseen, vaivautumatta edes käynnistämään esitystään. Hän tiesi, että se oli hyödytöntä. Ouratekin hallitus oli juuri todistanut hänen kilpailijansa ja hänen oman luonteen. Kello 10 New Yorkin aikaa hänen puhelimensa soi. Näytöllä näkyi nimi, joka täytti hänet kylmällä kauhulla, Joonas Mustamäki, Kansalliskapitalin toimitusjohtaja. Valdemar vastasi, hänen äänensä oli tuskin kuiskaus. Joonas, olen täällä. Valmistaudun esitykseen. Toimitusjohtajan ääni, normaalisti harkittu ja auktoriteettia huokuva, oli raivosta veitsenterävä, leikaten tuhansien kilometrien läpi. Älä valehtele minulle, Valdemar. Et ole valmistautumassa.
Odota teloitusryhmää. Sain juuri paniikinomaisen puhelun Henrikki Rytköseltä, joka on parhaillaan yksityiskoneessa matkalla takaisin Helsinkiin vaihdettuaan vaatteensa lentokentän vessassa. Hän kuvaili turbulenssi-onnettomuuttasi tuskallisella tarkkuudella. Hän sanoi sinun näyttäneen mielipuolelta, jota ajoi kateus, ei huolimattomuus. Valdemar yritti keskeyttää. Joonas, se oli vahinkovannon, ja se välikohtaus herra Hassanin kanssa. Välikohtaus herra Hassanin kanssa on paljon pahempi. Valdemar, MTL. En Tiina Vainio, soitti henkilökohtaiseen numerooni alle tunti sitten. Hän antoi minulle ennakkoesittelyn artikkelistaan. Hän vahvisti rasistisesti latautuneen valituksesi, vaatimuksesi siitä, että nuori mies poistetaan häiritsevänä, ja sitä seuranneen vuorineuvos, Asikaisen tervehdyksen. Ymmärrätkö, mitä olet tehnyt? Joonas Mustamäki ei odottanut vastausta. Et pelkästään loukannut matkustajaa, Valdemar. Syyllistyit massiiviseen ammatilliseen laiminlyöntiin. Elias Hassan ei ole vain Vartija Capital. Hän on tämän alan lupaavin nuori häirikkö. Hänen yritystään tukee valtion sijoitusrahastojen konsortio. Hän on kaikessa hiljaisuudessa kerännyt valtaa viimeisen 5 vuoden ajan. Ennakkoluulosi sokeutti sinut niin pahasti, ettet nähnyt merkittävimmän kilpailijasi kävelevän suoraan koneeseesi, istuvan viereesi, ja sitten sinä annoit hänelle täydelliset ammukset tuhota meidän 5 miljardin kauppamme. Valdemar puristi puhelinta, hänen rystysensä valkoisina. Voin vielä pelastaa tämän, Joonas. Minulla on parempi rahoitusmalli. Voin keskittyä synergioihin. Et voi, Mustamäki karjui. Vuorineuvos Asikainen on jo ilmoittanut meille. Kilpailu ei ole enää puhtaasti taloudellista. Se on luottamuksesta ja rehellisyydestä. Hän kertoi MA-tiimillemme, että Kansallis-Capital, jota sen operatiivinen johtaja edustaa, osoitti ylimielisyyden huippua ja syvää kunnioituksen puutetta meritokratiaa kohtaan. Valdemar, me vedämme tarjouksen pois, me vetäydymme. Emme voi riskeerata julkista tarjouskilpailua nyt, kun maineemme on vaarantunut. Sanat me vedämme tarjouksen pois kaikuivat hiljaisessa neuvotteluhuoneessa. Valdemarin perintö, hänen uransa, hänen valtava bonuksensa haihtuivat ilmaan. Mitä tulee asemaani? Valdemar kysyi äänellä, joka oli ontto. Asemaasi, Mustamäki tuhahti. Olet valtava rasite. Tiina Vainion artikkeli julkaistaan 30 minuutin kuluttua. Ouratech-kauppa on menetetty. Ja mikä pahinta, olemme vieraannuttaneet Henrikki Rytkösen ja koko Ouratechin hallituksen. Kansallis-Capitalilla ei ole varaa tulla yhdistetyksi rasistiseen, piittaamattomaan johtoryhmäkäytökseen. Valdemar, et saa enää astua jalallasi kansallisen kerrokseen. Sinut on erotettu välittömästi. Eropaketti siirretään tilillesi ja avustajasi järjestää yksityisen palvelun hakemaan henkilökohtaiset tavarasi. Älä puhu medialle. Älä ota yhteyttä kehenkään työntekijään. Hyvästi, Valdemar. Linja hiljeni. Hiljaisuus neuvotteluhuoneessa oli absoluuttinen, sen rikkoi vain Valdemarin katkonainen hengitys. Tasan 30 minuuttia myöhemmin julkinen, ammatillinen vasara iski. Valdemar katsoi lamaantuneena kannettavansa näyttöä, kun uutiskooste väläytti otsikon MTL yksinoikeudella, Kansallis-Capitalin operatiivisen johtajan ykkösluokan romahdus, ennakkoluuloja, viiniä ja 5 miljardin dollarin kaupan menetys. Artikkeli, jonka kirjoittaja oli Tiina Vainio, oli säälimätön. Se kertoi tapahtumista kylmällä, faktoihin perustuvalla tarkkuudella. Valitus, Valdemar Tuomikoski, Trey vaati kanssamatkustajan, Elias Hassanin, poistamista ykkösluokasta, kuvaten Vartija Capitalin arvostettua perustajaa häiritsevänä ja kyseenalaistaen hänen kykynsä maksaa lipustaan. Sabotaasiyritys. Yksityiskohtainen kuvaus vahingossa läikkyneestä viinistä, joka niukasti missasi herra Hassanin työmateriaalit ja sen sijaan pilasi rahoittaja Henrikki Rytkösen puvun. Paljastus. Kuvaili vuorineuvos Helena Asikaisen julkista tervehdystä, vahvistaen Elias Hassanin sivistyneeksi, menestyneeksi kilpailijaksi, jota Valdemar oli yrittänyt halventaa. Seuraus. Ilmoitti, että Kansallis-Capital oli virallisesti vetänyt tarjouksensa Ouratechistä, tosiasiallisesti luovuttaen yrityskaupan Vartija Capitalille. Tunnin kuluessa tarina levisi viraaliksi maailmanlaajuisilla talous- ja sosiaalisen median alustoilla. Termi 2D-häirikkö, viittaus Valdemarin alkuperäiseen valitukseen paikasta, alkoi trendata sosiaalisessa mediassa. Valdemarin kasvot, hieman imartelematon kasvokuva hänen yritysprofiilistaan, oli liisteröity ympäri internetiä,
ikuisesti yhdistettynä kuvaan ylimielisestä, epäonnistuneesta johtajasta, jonka ennakkoluulot olivat maksaneet hänen yritykselleen miljardeja. Valdemar Tuomikoski-Trey vietti seuraavat 5 tuntia horteessa kävellen lopulta ulos kansallisen toimistosta sanomatta sanaakaan. Hän ei edes palannut hotelliinsa. Hän varasi ensimmäisen mahdollisen lennon takaisin Helsinkiin, tällä kertaa viime hetken paikan businessluokan takaosasta, ainoan paikan, jonka hänen matkatoimistonsa pystyi järjestämään. Hän istui siellä niiden ihmisten joukossa, joita hän oli aina pitänyt itseään huonompina, tuijottaen ulos ikkunasta. Hänen uransa oli ohi, hänen maineensa oli pilalla. Hän tiesi, että hänen avioliittonsa todennäköisesti seuraisi perässä. Hänen vaimonsa arvosti hänen statustaan enemmän kuin itsemiestä. Koneen noustessa Valdemar tajusi karman täydenlaajuuden. Hänen koko elämänsä oli rakennettu ylivertaisuuden, yksinoikeuden ja sen hiljaisen odotuksen varaan, että maailma palvelisi hänen oikkujaan. Hänen ykkösluokan paikkansa, hänen työnsä, hänen rikkautensa, kaikki se kumpusi samasta hybriksestä, joka oli saanut hänet katsomaan menestyvää nuorta tummaihoista miestä ja näkemään vain väärässä paikassa olevan uhan hänen visuaaliselle mukavuudelleen. Hän oli odottanut maailman nousevan seisomaan palvellakseen häntä. Sen sijaan hän katsoi, kun maailma nousi seisomaan tervehtiäkseen miestä, jota hän oli ylenkatsonut, ja samalla se oli peruuttamattomasti työntänyt Valdemar Tuomikoski-Treys pois vallan kehästä ikuisiksi ajoiksi. Hänen elämästään oli tullut varoittava esimerkki. Mies, jonka pieni julkinen kiihkoilun teko johti hänen ammatillisen olemassaolonsa välittömään, näyttävään luhistumiseen. Samaan aikaan kun Valdemar Tuomikoski suoritti häpeällistä paluulentoaan, maailma juhli jo Elias Hassania takaisin New Yorkissa. Lehdistötilaisuus, jossa ilmoitettiin Vartia Capitalin onnistuneesta Ouratekin hankinnasta, oli käynnissä. Otsikko oli kaikkialla. Altavastaaja voittaa. Vartia Capitalin rehellisyys turvaa Ouratekin. Elias Hassan seisoi vuorineuvos Asikaisen vieressä, hehkuen hiljaista itseluottamusta. Hän piti lyhyen, vakuuttavan puheen meritokratiasta, teknologisesta kehityksestä ja monimuotoisten näkökulmien voimasta liiketoiminnassa. Virallisten lausuntojen jälkeen Elias vedettiin sivuun suuren uutiskanavan kahdenkeskiseen haastatteluun. Toimittaja, kykenemättä vastustamaan kiusausta, otti esiin nyt surullisen kuuluisan lennon. Herra Hassan, toimittaja aloitti. Tapahtumat Finnairin lennolla 149 ovat kiehtoneet rahoitusmaailmaa. Teidän vuorovaikutuksenne Kansalliscapitalin nyt jo entisen operatiivisen johtajan, herra Tuomikosken, kanssa ja siitä seurannut hänen erottamisensa. Oliko se harkittu osa strategiaanne kilpailun heikentämiseksi? Elias piti tauon, hänen katseensa oli mietteliäs. Hän tiesi, että tämä oli hetki oikaista tiedot ja antaa henkilökohtaisen karman lopullinen, tuhoisa isku. Ei. Se ei ollut strategia saada kilpailija paljastamaan omia luonteen heikkouksiaan, Elias totesi rauhallisesti. Herra Tuomikoski aiheutti itse oman romahduksensa alkuperäisellä, provosoimattomalla aggressiollaan. Hän jatkoi äänen hieman madaltuessa, saaden syvemmän, henkilökohtaisemman resonanssin. Kuitenkin hänen läsnäolonsa tuolla lennolla ja sen tarjoama tilaisuus ei ollut minulle pelkkä sattuma. Se oli, eräässä mielessä, kohtalo. Toimittaja nojautui eteenpäin aistien, että tarina oli aikeissa syventyä. Kohtalo, herra Hassan. Elias veti syvään henkeä. Herra Tuomikoski ei tiennyt, kuka minä olin, mutta minä tiesin tasan tarkkaan, kuka hän oli. Ei vain Valdemar Tuomikoski-Trey, Kansalliscapitalin operatiivinen johtaja, vaan Valdemar Tuomikoski-Trey, mies, joka 20 vuotta sitten melkein tuhosi isäni elämän. Paljastus leijui ilmassa, yhdistäen pikkumaisen matkustamokiistan pitkään kyteneeseen epäoikeudenmukaisuuteen. Elias alkoi kertoa tarinaa, jota hänen perheensä oli kantanut 2 vuosikymmentä. Isäni, Rahman Hassan, oli loistava insinööri 2000-luvun alussa. Hän kehitti patentoidun ohjelmistoprotokollan varainhoitoon. Hän tarvitsi aloitusrahoitusta ja lähestyi vasta perustettua, keskikokoista pääomasijoitusryhmää, Kansalliscapitalin edeltäjäyritystä. Hänen ehdotustaan arvioimaan määrätty nuorempi johtaja oli nuori, kunnianhimoinen mies nimeltä Valdemar Tuomikoski. Eliaksen silmät kapenivat hieman, kontrollin hänen äänessään tehdessä tarinasta entistä vakuuttavamman. Isäni, luottavaisena ja innokkaana, jakoi kaiken immateriaalioikeutensa, koodinsa, rahoitusmallinsa, liikesalaisuutensa herra Tuomikosken kanssa.
Valdemar Tuomikoski piti ehdotusta kuitenkin liian riskialttiina ja hylkäsi rahoituksen. Mutta viikkoja myöhemmin hän käytti vaivihkaa isäni antamia luottamuksellisia tietoja tukeakseen kilpailevaa kantasuomalaisten omistamaa yritystä, joka lanseerasi tuotteen, joka oli käytännössä identtinen isäni tuotteen kanssa, ehtien markkinoille ennen häntä. Isäni oli pieni tummaihoinen yrittäjä, jolla ei ollut oikeudellisia resursseja taistella massiivista pääomasijoitusyhtiötä ja sen verkostoja vastaan. Kilpaileva yritys kukoisti ja isäni liiketoiminta mureni. Se ei ollut vain taloudellinen menetys. Se oli hänen elämäntyönsä, hänen maineensa ja hänen uskonsa reiluun liiketoimintaan menetys. Stressi vaikutti hänen varhaiseen eläköitymiseensä ja merkittäviin terveysongelmiin. Toimittaja teki muistiinpanoja raivokkaasti, ja Valdemar Tuomikoski hyötyi tästä. Kyllä, Elias vahvisti. Valdemar Tuomikoski käytti tätä isältäni varastettua menestystä ponnahduslautanaan. Se oli yksi niistä varhaisista kaupoista, joka toi hänelle maineen häikäilemättömänä sopimusten tekijänä, mikä johti hänen nopeaan nousuunsa Kansalliskapitalin operatiiviseksi johtajaksi. Isäni varastettu työ tasoitti tien Tuomikosken ykkösluokan elämälle. Elias selitti, että Vartija-Kapitalin perustaminen ei ollut vain rahan tekemistä, se oli syvästi henkilökohtaista. En mennyt rahoitusalalle jäljitelläkseni Tuomikoskea. Menin sinne ymmärtääkseni järjestelmää, joka murskasi isäni. Tehtäväni on aina ollut rakentaa yritys, jonka juuret ovat meritokratiassa, rehellisyydessä ja eettisessä toiminnassa, yritys, jota Vartija-Kapital puolustaisi. Sitten hän paljasti viimeisen, hämmästyttävän tiedonjyvän, joka yhdisti 5 miljardin dollarin Ouratech-kaupan suoraan hänen kostoonsa. Se kilpaileva yritys, jota Valdemar Tuomikoski tuki kaikki nuo vuodet sitten, yritys, joka varasti isäni työn ja siivitti Tuomikosken uraa. Tuo yritys oli keskeinen varhainen sijoittaja Ouratechissä. Ja kun tilaisuus suureen yrityskauppaan ilmeni, tiimini Vartija-Kapitalissa ei nähnyt vain loistavaa sijoitusta, vaan mahdollisuuden kosmiseen päätökseen. Ouratech-hankinta oli suurin ja merkittävin yksittäinen kauppa, jota Valdemar Tuomikoski johti. Se oli hänen varastetun menestyksensä huippu. Ja strategiani oli yksinkertainen. Rakenna parempi, puhtaampi, vahvempi yritys, ja sitten hänen valtansa huipulla vie hänen kruununjalokivensä häneltä reilusti, ammattimaisesti ja julkisesti. Kun tajusin istuvani hänen vieressään lentokoneessa, ja hän valitsi kohdella minua samalla halveksunnalla, samalla ennakkoluuloisuudella, jota hän oli osoittanut isälleni 2 vuosikymmentä sitten, se oli universumi, joka vahvisti opetuksen. Jotkut ihmiset eivät koskaan muutu, ja hänen oman ylimielisyytensä ja kiihkoilunsa ruokkima julkinen välienselvittely yksinkertaisesti kiihdytti karmaa, joka oli jo erääntynyt. Elias katsoi suoraan kameraan, hänen viimeinen lausuntonsa oli voimakas viesti, joka ei kohdistunut rahoitusmaailmaan, vaan menneisyyden epäoikeudenmukaisuuteen. Minun ykkösluokan lippuni maksettiin omalla kovalla työlläni. Ouratech-kauppa voitettiin ylivertaisen teknologiamme ja eettisen esityksemme voimalla. Mutta Valdemar Tuomikoski julkinen nöyryytys. Se oli osittain viimeinen maksu vanhasta, unohdetusta velasta, joka oltiin velkaa Rahman Hassanille, loistavalle insinöörille, joka sai vihdoin oikeutensa. Ja tällä kertaa hän ei voinut piiloutua ykkösluokan matkustamonsa etuoikeuden taakse. Samaan aikaan korkealla Atlantin yllä Valdemar Tuomikoski näki uutisen ponnahtavan lennon wifi-syötteeseen. Se ei ollut Tiina Vainion artikkeli. Se oli videoleike Elias Hassanin täydellisestä tunnustuksesta. Valdemar katsoi leikettä mykistyneenä. Hänen muistinsa, joka oli terävä raha-asioissa mutta valikoiva väärinkäytöksissä, laukkasi 2 vuosikymmentä taaksepäin. Rahman Hassan, nuori, yliinnokas tummaihoinen insinööri loistavalla, mutta todentamattomalla ohjelmistollaan. Valdemar oli haudannut sen projektin ja ohjannut rahoituksen vaivihkaa valkoihoisen ystävänsä yritykselle, käärien huomattavan löytöpalkkion pimeästi. Hän oli pitänyt sitä fiksuna liiketoimintana, välttämättömänä häikäilemättömyytenä. Hän tajusi nyt, että Elias Hassan ei ollut vain hänen ammatillinen kilpailijansa. Hän oli sen miehen poika, jota hän oli kohdellut väärin. Ykkösluokan valitus, pikkumainen kateus, sabotaasiyritys. Se ei ollut vain yritystason epäonnistuminen. Se oli kreikkalaisen tragedian viimeinen, kohtalokas näytös, jonka universumi itse oli orkestroinut. Hänen kunnianhimonsa,
joka oli rakennettu varkauden ja pienten ihmisten halveksunnan perustalle, oli systemaattisesti purettu sen yhden pienen ihmisen toimesta, jota hänen olisi pitänyt pelätä eniten, pojan, joka muisti. Valdemar katseli ympärilleen mukavassa, mutta selvästi ei niin ykkösluokkaisessa bisnisluokan matkustamossa. Hän oli nyt vain yksi väsynyt, keski-ikäinen liikemies muiden joukossa, anonyymi ja yksin. Hän oli etsinyt yksinoikeutta ja statusta, ja lopulta tuo ylimielisyys oli maksanut hänelle kaiken. Häpeä oli fyysinen paino, raskaampi kuin yksikään turbulenssi. Karma oli täydellinen. Ammatillinen perikato ja julkinen häpeä, kaikki jäljitettävissä yhteen pieneen, rasistiseen vaatimukseen paikalla 2A. Valdemar Tuomikoski saapui takaisin Helsinki-Vantaalle murtuneena miehenä. Häpeää siitä, että hänen avustajansa oli kuitannut hänet ulos ja toimittanut hänen henkilökohtaiset tavaransa hänen Eiran asuntoonsa, lisäsi hänen ammatillisen maanpakonsa, nopeus ja ankaruus. Tosielämän käänne, joka sinetöi hänen kohtalonsa, ei ollut pelkästään julkinen artikkeli, vaan välitön, käsin kosketeltava taloudellinen kustannus hänen aiemmalle työnantajalleen, Kansalliscapitalille. Ouratech-kaupan menetys oli vasta alkua, 48 tunnin sisällä, johtuen julkisesta paheksunnasta ja MTL-N-artikkelin yksityiskohtaisesta raportoinnista hänen luonteestaan, 2 suurta institutionaalista sijoittajaa veti toimeksiantonsa pois Kansalliscapitalilta, vedoten maineriskiin ja epäonnistumiseen johtajuuden luonteenarvioinnissa. Yrityksen toimitusjohtaja Joonas Mustamäki joutui esittämään julkisen, nöyryyttävän anteeksipyynnön. Mustamäki teki enemmän kuin vain erotti Valdemarin. Hän käytti Valdemaria julkisena syntipukkina suojellakseen yrityksen imagoa. Mustamäki järjesti hätälehdistötilaisuuden Helsingissä. Kansalliscapital on instituutio, joka on rakennettu meritokratialle ja kunnioitukselle. Entisen operatiivisen johtajamme, herra Valdemar Tuomikoski, Trädä Yn, vastenmieliset teot lennolla 149, olivat täysin hänen omiaan, eivätkä heijasta perusarvojamme. Pyydämme varauksetta anteeksi herra Elias Hassanilta, Vartia Capitalilta, Ouratechiltä ja koko rahoitusyhteisöltä. Hänen erottamisensa ja yritykselle koituneet taloudelliset ja maineelliset menetykset heijastavat hänen yksittäisen ennakkoluuloisen käytöksensä absoluuttista vakavuutta. Tämä oli viimeinen, kova karma. Valdemarin romahdus ei tapahtunut tyhjiössä. Se haavoitti sitä massiivista yritysorganisaatiota, jonka palvelemiselle hän oli omistanut elämänsä. Hänen perintönsä ei ollut menestys, se oli monen miljardin dollarin rasite. Vahvistaakseen tarinan tosielämän luotettavuutta vielä enemmän, ratkaiseva juridinen alaviite ilmestyi myöhemmissä raporteissa. Valdemar Tuomikoski, etuoikeuden tunteensa sokeuttamana, ei ollut ymmärtänyt tekojensa oikeudellisia seurauksia yrittäessään onnettomuudeksi naamioitua sabotaasiaan lentokoneessa. Yritysmatkustamista ja immateriaalioikeuksia säätelevät turvallisuusprotokollat olivat jo valmiiksi erittäin tiukat. Elias Hassan Vartia Capitalin kautta ei pelkästään voittanut kauppaa. He nostivat myöhemmin siviilikanteen Valdemar Tuomikoskea vastaan luottamuksellisten yritysasiakirjojen tuhoamisyrityksestä ja tahallisesta henkisen kärsimyksen tuottamisesta nimetten lentohenkilökunnan, Tiina Vainion ja Henrikki Rytkösen todistajiksi. Julkisesti jätetyt oikeuden asiakirjat listasivat tapauksen nimellä Hassan ja Vartia Capital vastaan Tuomikoski, liike, joka oli suunniteltu puhtaasti maksimaalista näkyvyyttä ja maineen vahingoittamista varten. Kanne soviteltiin nopeasti ja luottamuksellisesti, mutta julkinen rekisteröinti kiinnitti Valdemar Tuomikosken nimen ikuisesti ammatilliseen väärinkäytökseen, joka ylitti pelkän yritystason epäonnistumisen. Taloudellinen rangaistus, jonka Valdemar maksoi, oli valtava, laskettuna ei pelkästään kattamaan Eliaksen oikeudenkäyntikuluja, vaan myös asettamaan rankaisevia vahingonkorvauksia, jotka harvensivat entisestään hänen jäljellä olevaa varallisuuttaan. Kuukausia myöhemmin Elias Hassan ja Vartia Capital integroivat Ouratechin onnistuneesti. Kauppaa ylistettiin yhtenä vuosikymmenen loistavimmista hankinnoista. Eliaksesta tuli kiintotähti talousmediassa, ei vain menestyksensä vuoksi, vaan nuhteettomuuden symbolina ja eettisen rahoituksen uuden kaartin edustajana. Tiina Vainion seurantahaastattelussa Elias pohti tapausta. Suurin opetus, jonka opin sinä päivänä, Elias kertoi Tiinalle, on, että ennakkoluuloisuus on kallista. Herra Tuomikoski näki minut, nuoren tummaihoisen miehen ykkösluokassa,
ja oletti minun olevan virhe, poikkeama, joka piti korjata. Hän käytti niin paljon aikaa minun ylenkatsomiseeni, että ei tajunnut minun olevan hänen ammatillinen vertaisensa ja mikä pahempaa, hänen esimiehensä siinä neuvottelussa. Hänen keskittymisensä minun istumapaikkaani maksoi hänelle hänen omansa. 2 vuotta tapauksen jälkeen Valdemar Tuomikoski Trey eli itse aiheuttamassaan unohduksessa. Hän oli eronnut, myynyt Eiran kattohuoneistonsa ja vetäytynyt vaatimattomaan kotiin kauas finanssikeskuksista. Hän vietti päivänsä hiljaisessa pohdiskelussa. Hän huomasi silloin tällöin olevansa lentokentillä, lentäen aina turistiluokassa tai harvinaisissa tapauksissa premium economy luokassa. Hänestä oli tullut yksi monista kasvoista siinä väkijoukossa, jota hän kerran halveksui. Eräänä iltana odottaessaan myöhästynyttä lentoa, hän näki nuoren tummaihoisen perheen kiiruhtavan ohi noustakseen koneeseen. Nuori mies, ehkä Eliaksen ikäinen, kantaen lasta, hymyili lämpimästi lentoemännälle kääntyessään kohti porttia, joka oli merkitty ykkösluokan nousu. Valdemar katseli hänen menoaan. Ei ollut vihaa, ei ärtymystä, ainoastaan syvä, ontto hyväksyntä. Hän tajusi, että maailma ei ollut loppunut niiden ihmisten osalta, jotka hän oli kerran sivuuttanut. Se oli yksinkertaisesti siirtynyt eteenpäin ja oli parempi niin. Hänen syrjäytymisensä oli oire hänen omasta vanhentumisestaan. Lento, jota hän odotti, kuulutettiin vihdoin. Valdemar nousi seisomaan, otti kuluneen käsimatkatavaransa ja liittyi pitkään, huomaamattomaan jonoon. Pääomasijoitusmaailman titaani oli kutistunut anonyymiksi. Hän ei enää odottanut kenenkään nousevan seisomaan hänen vuokseen. Hän oli vain matkustaja. Tarina Valdemar Tuomikoskesta ja Elias Hassanista on osoitus siitä tosiasiasta, että karma ei hyväksy luokankorotuksia. Valdemarin pikkumainen, rasistisesti latautunut valitus ykkösluokan oletetussa pyhäkössä laukaisi julkisen romahduksen, jota ruokkivat hänen menneisyyden väärinkäytöksensä ja nykyinen ylimielisyytensä. Hän yritti saada Eliaksen poistettua häirikkönä, vain huomatakseen, että Elias oli Vartija Capitalin perustaja, yrityksen, joka vei hänen 5 miljardin dollarin kauppansa. Hänen elämänsä, joka oli rakennettu etuoikeuden tunteelle, romahti julkisuuden valokeilassa, vahvistaen, että todellinen auktoriteetti ansaitaan nuhteettomuudella, sitä ei osteta lipulla. Tämä on voimakas tosielämän muistutus siitä, että liiketoiminnan korkeiden panosten maailmassa luonne on arvokkain voimavara. Jos tämä dramaattinen tarina, joka paljastaa ennakkoluulojen myrkyllisen hinnan ja ansaitun menestyksen suloisen voiton, resonoi kanssasi, tykkää tästä videosta, jaa se kenen tahansa kanssa, jonka tarvitsee kuulla tämä opetus, ja muista tilata kanava sekä painaa ilmoituskelloa, jotta et jää paitsi